Touhulentistapahtumat on suunnattuille 8-vuotiaille ja niissä pääsee kokeilemaan lentopallon saloja lähtötasosta riippumatta. Seurat voivat hakea tapahtuman järjestelyoikeuksia osoitteessa touhulentis.fi. Hyväksytyt tapahtumat lisätään Touhulentis-sivuston tapahtumakalenteriin ja järjestäjille toimitetaan ohjeita, vinkkejä ja markkinointimateriaaleja. Tapahtuman yhteisenä alkuverryttelynä toimii temppurata, joka kestää noin puoli tuntia. Vinkkejä temppujen valintaan löydät Touhulentiksen nettisivuilta. Jokaisella toimintapisteellä on hyvä olla useita temppuja, jotta lapset saadaan liikkeelle jonottamisen sijaan. Lapset jaetaan pienryhmiin ja he kiertävät temppurataa apuohjaajien valvonnassa. Temppurata vastaavan äänimerkistä lapset kiertävät pisteeltä toiselle ja koko radan kierrettyään he auttavat purkamaan välineet paikoilleen. Ilmapallolentis soveltuu erityisesti perheen pienimmille pallottelijoille. Ilmapallolentistä voidaan pelata lentopallo- tai sulkapalloverkolla, mutta myös ilman verkkoa. Pääasia on, että pallo pysyy ilmassa mahdollisimman pitkään. Kopin keräspelin idea on kerätä mahdollisimman monta perättäistä koppia. Kun pallo tippuu lattiaan tai se ei ylitä verkkoa, aloitetaan laskeminen alusta. Paras tulos jää voimaan ja se kerrotaan avustajalle. Peliä voi pelata parin kanssa tai pienryhmäjoukkueissa, ja pelin tasoa voidaan vaikeuttaa taitojen kasvaessa. Jonopelissä pallo pyritään sijoittamaan vastustajan kenttään ja suojelemaan omaa kenttäpuoliskoa niin, ettei pallo pääse tippumaan rajojen sisäpuolelle. Yksi pelaaja on kerrallaan kentällä muiden odottaessa vuoroaan jonossa kentän takana. Suorituksensa jälkeen pelaaja siirtyy jonon viimeiseksi, ja jonossa ensimmäisen oleva pelaaja tulee kentälle. Yhden kosketuksen turvin pelaaja pyrkii laittamaan palloa verkon yli ja vastustajan kenttään. Myös tässä pelimuodossa pelin tasoa voidaan vaikeuttaa taitojen kasvaessa käyttämällä eri suoritustapoja heitosta suoriin lentopallokosketuksiin. Kentän koko ei saisi olla liian suuri, jottei puolustaminen muutu liian vaikeaksi. Pelin ideana on opettaa yhdessä pelaamista käyttäen lentopallosta tuttuja kolmea kosketusta. Joukkueesta kaksi pelaajaa on kerrallaan kentällä ja loput odottavat vuoroaan kiertovaihdossa. Joukkueet syöttävät vuorotellen ja kiertovaihto tapahtuu aina siinä joukkueessa, jolle syöttövuoro siirtyy. Valmentajat auttavat kiertovaihdon kanssa. Kolmas kosketus, jonka turvin pallo toimitetaan verkon yli, tulee aina olla suora lentopallokosketus, joko sormi, hiha tai iskulyönti. Kaksi ensimmäistä kosketusta saavat olla koppiavusteisia. Vaikeustasoa voi nostaa taitojen kasvaessa. Touhulentistapahtuma ei ole yhden innokkaan yksilösuoritus, vaan tarvitsette kymmenkunta henkilöä eri tehtäviin onnistuneen tapahtuman takaamiseksi. Jos väkeä riittää, kannattaa panostaa myös kanttiiniin. Tarkemmat ohjeet touhulentistapahtuman järjestämisestä sekä peliohjeet ja pöytäkirjat löydät osoitteesta touhulentis.fi.